sukelletaan syvälle ja heitetään haalaria. Ensin testataan kuitenkin taitopyörää. Tervetuloa, Saku Kaarnanen! Saku Kaarnanen, Lohja, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Tulit komealla pyörällä sisään. Joo, näin päätin tehdä. Sä oot tämmönen, mikä se sanottiinkaan, bicycle motocross? Joo, BMX-taituri. BMX-taituri. Kyllä. Elikkä mitä sä teet? Mä temppuin tämmöisellä pienellä BMX-pyörällä, eli tämmönen 20-tuumainen fillari ja silloin olisi tarkoitus vähän pyörittää eturenkaan varas. Yrittää maailmanennätystä ja muutenkin niin paljon ajelen pikkufillareilla. Sä meinaat pyörittää takapyörää etupyörän ympäri. Kyllä, olisi tarkoitus. Ja minuutti aikaa ja 59 kertaa. 59 kertaa on nykyinen maailmanennätys, eli 60, eli 1 sekunnissa. Kyllä, 1 sekunnissa. Siirrytään kohta parempaan paikkaan tekemään se, mutta vedät sä pienen näytöksen? Eli mä voin näyttää ihan pienen sample. Vedä pieni sample. Niin nähdään vähän, että mistä on kyse. Asia vilpitön. Wow. Aika makeen näköistä. Onnea matkaa. Joo, kiitos oikein paljon. Kiitos.